Moni ajattelee, että ongelma on motivaatiossa. Että pitäisi vaan olla enemmän motivaatioa liikkua, syödä paremmin tai huolehtia itsestään, niin elämäntapamuutos vihdoin onnistuisi. Mutta mä haluan sanoa tämän heti tähän alkuun, että motivaatio ei ole ratkaisu. Eikä se edes itse asiassa yleensä ole se ongelma. Useat mun asiakkaat on työssäkäyviä ihmisiä ja heillä on elämä aika täyttä. Siellä on työt, siellä on perhe, siellä on harrastukset, siellä on paljon erilaisia menoja, jotka ruuhkauttaa ja aikatauluttaa ja täyttää sitä arkea. Ja silti moni ajattelee, että pitäisi vaan olla enemmän motivaatiota, että jaksaisi huolehtia itsestään. Motivaatio löytyy usein tietyissä hetkissä. Uuden vuoden jälkeen, loman päättyessä tai silloin, kun sä vaan päätät, että nyt tämä muuttuu. Silloin kaikki tuntuu mahdolliselta. Syödään terveellisemmin ja paremmin, liikutaan enemmän ja suunnitelma näyttää hyvältä, mutta muutaman viikon päästä arki tulee vastaan. Ja tässä kohtaa moni ajattelee, että vika on heissä itsessään. Että pitäisi vaan olla kurinalaisempi tai vahvempi. Mutta totuus on tämä, motivaatio on tunne ja niin kuin kaikki tunteet tekee, ne vaihtelee. Jos muutos toimii vain silloin, kun motivaatio on korkealla, niin silloin se ei ole vielä rakennettu kestämään arkea. Pysyvä muutos ei perustu motivaatioon, vaan se perustuu siihen, että arki tukee sitä. Ajatellaan vaikka iltaa työpäivän jälkeen. Jos kaikki vaatii ponnistelua, ruoan laittaminen, liikkuminen, palautuminen, niin motivaatio joutuu tekemään kaikki nämä päätökset. Ja motivaatio väsyy aina. Mutta jos muutos on rakennettu niin, että hyvät valinnat on helppoja, niin silloin ei tarvitse jaksaa. Jos sä oot joskus ajatellut niin, että ongelma on motivaatiossa, niin sä et oo yksin. Mutta usein kyse ei olekaan siitä. Kyse on siitä, että muutosta ei ole rakennettu vielä kestämään sitä oikeaa arkea, mitä me eletään. Ja juuri tästä puhutaan tällä kanavalla. Jos tämä aihe koskettaa sua, niin tilaa kanava. Ja jos tunnistat itsesi tästä tilanteesta ja haluat keskustella omasta tilanteesta, niin voit varata maksuttoman kartoituksen. Linkki löytyy videon kuvauksesta.